And I'm naked. It's cool. I'm staying out of this one. I think this is a prank. It's not a prank. He said like my name is, and then it's Izzy. Okay. Minä olen Perserika, Izzy. Minä vähän suomea. Suomi on Perseresta. Sinä olet komea. Thank you. Sinulla on hyvä pulju. Kiitos. Tuo kenttä näyttää aivan hirveä. Tahtoiko joku ostaa foldable Ray-Banit? Nämä on 2,5 euroa arvoiset. Lähtee kympille. Vähän on vääntynyt, mutta hyvin toimii. Meikö 3. päivää rahattomana. Meikö nenä on muuttumassa mustaksi sen takia. Oman nimi on semmonen. Koitin mennä pankkiin siirtämään rahaa ja Nordean tunnuslukutaulukko, niin 1,5 vuoden välein ilmeisesti menee vanhaksi. Ja tähän hätään nyt uutta ei mistään oikein ole tulossa. Soitin aamulla Nordean asiakaspalveluun ja sanoivat, että joo, että voidaan lähettää uusi, että tuonne postiristante Helsinkiin. Sitten minä, että ei kun pitää tuota porukoiden osoitteeseen, niin sitten, no ei, valitettavasti ei pystytä sinne porukoiden osoitteeseen, kun et pysty tunnistautumaan tässä puhelussa. Minä, että no miten vitussa minä pystyn tunnistautumaan puhelussa, kun se tunnuslukutaulukko on vaan. Laasin nyt Kajaanin konttoriin porukoille pitää valtakirjatoimittaa ja ne pystyy sieltä vaan konttorista sen sitten hakea ja en tiedä milloin seuraavan kerran rahaa tulee sitten. Tässä on nyt 3 päivää on syönyt, tai 2 päivää on syönyt jotakin ihme pussikeittoja ja tää huominen on vielä aikaa dormissa. Onneksi meille tulee PayPalin tilille tuli $15, niin saan tähän lisää aikaa, mutta kyllä tämä vähän melkoista selviytymistä tässä on nyt. En varmaan. Tässä on mekä aamupala. Kuppi jotakin ihme mönjää. Nyt loppu meikäläisen köyhät ajat. Mamma laittoi rahaa tilille. Nyt kun pääsin Legionille, meni hauskemmaksi meni nyt juttu. Kävelee vaan eteenpäin, niin sitten aina vastaan tulee välillä tyyppiä. Ja sitten sanoo vaan sinne Marjoon, ja sitten mä kun... Ja sitten vaan, yes, no. Mulle tuli yhtäkkiä tosi paha heikotusolo. Jos nämä on minun viimeiset sanat nyt, niin minä rakastan teitä kaikkia. Kiitos kun sain elää tänne asti. Kyllä mä ilmeisesti kipeäksi on tulossa. Päässä tuntuu sille, että hihku oli hei. No, thank you, brother. En tiedä, voisikohan se olla tämä kaikki stressi, mikä meikällä on viimeisen parin päivän aikana ollut, tai semmonen alitajuntainen stressi, kun ei ole rahaa ollut yhtään, ja miten nyt kikkailla, niin... Ja nyt se purkautui se stressi, kun tuli taas rahaa ja asiat alkoi järjestymään, ja näin. Ekahan mulla oli tarkoitus tehdä tuolta semmonen video. Ekahan mulla oli tarkoitus tehdä semmonen video, että minkälaista on olla rahattomana ulkomailla. Mutta niin, näin ne asiat taas järjestyi, niin eipä tuu semmoista videota nyt ainakaan. Ehkä joku päivä vielä. Rehellinen arvio kommentteihin, miltä mäkin naama näyttää. Niin kun menossa klubille. Melko raju ilta ollut, humalapitoinen. Jos ei mitään muuta, niin me ainakin safkaa hakemaan, mutta... Siellä on yks mimmi tuolla klubille ja kiinnostaa sen kanssa käymään touhuamassa. En tiedä, kyllä minä teen kerrankin elämässäni fiksun vedon ja
vetäydyn nukkumaan. Eihän tässä ole järkeä yksin lähteä tuonne Nuimekon ihan täysin puolustuskyvytön tällä hetkellä. Ei ole järkeä. Mennään ihan takaisin himaan. Tilaa kanava Senkin hullu, niin saat uudet jaksot heti katsottavaksi.